Moi! Me ollaan menossa haastattelemaan presidenttiehdokkaita. Ja ekaksi me kysytään niiltä ystäväkirjakysymykset. Elikkä niinku lempiväri, ihanin eläin, kivoin harrastus, suosikkibändi ja sellaista. Sitten me kysytään, että kummasta tykkää enemmän, eikä koira vai kissa, järvi vai meri ja kaikkea sellaista. Siinä me kysytään, että millainen olit lapsena, kerro joku mukava muisto omasta lapsuudestasi, millainen on hyvä ystävä ja kaikkea semmoista. Ja jos te haluatte katsoa sen kokonaan, niin jakso on tulossa. Muistakaa seurata meitä!